Koronakriisi on koskettanut tavalla tai toisella meitä kaikkia. Toisille se on tuonut kaivatun hengähdystauon ja pysähtymisen tärkeiden asioiden äärelle. Mutta monille se on saanut aikaan suuren huolen, niin omasta kuin läheistenkin terveydestä, toimeentulosta ja yhteiskunnan kantokyvyn kestävyydestä. Ahdistus ja pelko ovat normaaleja, luonnollisia reaktioita missä tahansa tilanteessa, johon liittyy vaaraa ja epävarmuutta. On helppo jumittua murehtimaan ja vatvomaan asioita, joihin ei todellisuudessa voi itse edes vaikuttaa. Totuus on, että et voi hallita sitä, mitä tulevaisuudessa tapahtuu, mutta voit vaikuttaa siihen, mitä teet, tässä ja nyt. Mielen hyvinvoinnin näkökulmasta on järkevää tehdä tästäkin uudenlaisesta arjesta mahdollisimman ennustettavaa, luoda uusia rutiineja ja pitää kiinni niistä, jotka ovat edelleen mahdollisia. Ilman säännöllistä rytmiä ja rutiineja myös mielemme ajautuu helposti kaaokseen ja toimintakyky saattaa alkaa laskea. Tämäkin aika menee vielä ohi, mutta kaiken epävarmuuden ja epätietoisuuden keskellä kannattaa tietoisesti vaalia niitä asioita, joista mielemme hyötyy. Rytmi, rutiinit ja ennustettavuus. Epävarmuus ja vastoinkäymiset tuovat usein mukanaan koko kirjon erilaisia vaikeita tunteita, kuten pelkoa, ahdistusta, pettymystä ja yksinäisyyttä. On täysin normaalia haluta eroon näistä vaikeista ajatuksista ja tunteista, ja useimmiten mielesi toimii juuri niin kuin se on ohjelmoitu. Se etsii sinulle ulospääsyä tilanteesta. Jos tarkastelet omaa kokemustasi rehellisesti, huomaat todennäköisesti, että erilaiset välttely- ja kontrollikeinot eivät kuitenkaan ole poistaneet tai tuhonneet näitä tunteita, vaan pian ne taas nousevat pintaan. Et siis ole epäonnistunut, jos et pystynyt pitämään tunteita ja ajatuksia kurissa. Se on mahdoton tehtävä joka tapauksessa. Entäpä jos kokeilisit antaa näillekin vaikeille kehon tuntemuksille, ajatuksille ja tunteille hiukan tilaa? Voit aloittaa sanomalla itsellesi vaikean ajatuksen tai tunteen tullessa. Huomaan, että minulla on nyt sellainen ajatus, että en selviä tästä. Huomaan ajattelevani, että tämä ei koskaan lopu. Jos otan tuon ajatuksen tosissaan, niin mitä siitä seuraa? Viekö se kohti minulle tärkeitä asioita? Itsemyötätunnon ensimmäinen askelma on huomata ja tulla tietoiseksi siitä, että juuri nyt on vaikeaa ja kohdata tämä tosiasia avoimesti, lempeydellä ja lämmöllä, aivan kuten suhtautuisit, jos kyseessä olisi rakkaan ystävän tai perheenjäsenen kokemus. Kukaan ei ole immuuni kärsimykselle, vaan kaikki ihmiset kamppailevat toisinaan ajatusten ja tunteiden kanssa, ja se on myös asia, joka yhdistää meitä. Tuomitsevien ja syyttelevien ajatusten valta alkaa murentua, kun avaamme niille tilaa, ja käännymme niitä kohti uteliaasti ja lempeästi. Voit aloittaa itsemyötätunnon harjoittelun vaikkapa laittamalla kätesi sydämesi päälle ja tuntemalla sen lämpö rintakehälläsi. Voit sanoa mielessäsi: haluan kohdella itseäni rakastavasti. Haluan hyväksyä itseni juuri tällaisena. Minä riitän. Moikka. Me soiteltiin muutama viikko sitten. Miten sä oot nyt voinut? No ihan hyvin.
Tai no, en mä tiedä, jotenkin ollut taas vaikea päivä. Kai en mä saa nukuttua. Ja jotenkin semmoinen ahdistunut ja hermostunut olo koko ajan. Semmoinen jotenkin olo, että mä en selviä tästä ja... Puristava tunne rinnassa. Okei. Kuulostaa kyllä jotenkin tosi hankalalta. Mä tuli mieleen yksi semmoinen harjo, sen nimi on ankkurointiharjoitus. Se alkaa sillä, että ensin niin kuin huomataan kaikki ne ajatukset ja tunteet, joita on, ja niin kuin, nimetään ne esimerkiksi, että tämä on ahdistus, mulla on sellainen ajatus, että mä en selviä tästä ja mä tunnen painavaa tunnetta rinnassani. Ja sitten kun on tavallaan käännytty niitä ajatuksia ja tunteita kohti ja avattu niille vähän niin kuin tilaa. Niin sitten palautetaan huomio kehoon. Eli esimerkiksi voi painaa jalkoja lattiaa vasten tai vähän suoristaa selkä ja pyöritellä olkapäitä tai painaa peukaloa etusormea vasten tai sillä tavalla. Ja sitten kun se kontakti siihen kehoon on tullut, niin sitten vielä palautetaan itsemme siihen tilaan ja hetkeen, missä ollaan. Eli aistien avulla ihan sanotaan ääneen nimetään 5 asiaa, jotka näkee, 3 asiaa, jotka voi kuulla. Ja sitten näitä 3 osioa toistetaan niin kauan, kunnes se olo alkaa helpottua. Mitä sä luulet? Voisiko tämä olla sellainen, mitä sä voisit kokeilla vaikka muutaman kerran ensi kertaan mennessä? No joo, voin mä. Kiva. Siitä voisi olla niin kuin silloin esimerkiksi apua, jos huomaa, että on jotain. Paniikkituntemukset rupeaa nousemaan tai jotenkin tosi ahdistunut ja hermostunut olo tai sä huomaat, että mieli lähtee laukkaamaan ja jotenkin pelottelee tulevaisuuden uhkakuvilla tai silleen. Monille tämä poikkeusaika on myös tuonut tilaa ja aikaa asettua tarkastelemaan sitä, mitkä asiat elämässä ovat tärkeitä ja mihin elämänsä haluaa käyttää. Joskus meille tärkeät asiat tulevat näkyviksi silloin, kun joudumme luopumaan jostain. Arvoja ovat sinulle merkitykselliset asiat, mutta myös se tapa, jolla haluat toimia tai kohdella itseäsi ja muita. Voisitko tietoisesti valita tänään jonkin sinulle tärkeän arvon ja tuoda sitä näkyväksi tekojesi kautta? Voisiko se olla vaikkapa myötätunto, rohkeus tai vastuullisuus? Entäpä jos kokeilisitkin välillä vaihtaa näkökulmaa? Jos katsoo tilannettaan vain yhdestä näkökulmasta, kuva alkaa helposti vääristyä ja muuttua toisenlaiseksi. Mielemme etsii luontaisesti tietoa, joka tukee oletuksiamme. Mutta silloin jotain tärkeää, juuri tästä hetkestä, voi myös jäädä huomiomme ulkopuolelle. Kokeile vaihtaa perspektiiviä kuvittelemalla itsesi 5 tai 15 vuoden päähän. Miltä nykyhetki näyttäytyy sieltä käsin? Ehkä jotain tärkeää, jonka olet unohtanut, tuleekin näkyväksi. Tämä aika on hyvin poikkeuksellinen ja koskettaa meitä kaikkia, iästä, etnisyydestä ja kansallisuudesta riippumatta.
Koronaviruksen saanut ei ole tehnyt mitään väärää, ja on tärkeää olla empaattinen viruksen kanssa kamppailevia ja siitä toipuvia kohtaan. Varmista, että sinä ja perheenjäsenesi tiedätte, mistä saa apua, neuvoja ja ikätasolle sopivaa psyykkistä tukea, kun sitä tarvitsee. Pidä huolta myös siitä, että pysyt yhteydessä sosiaaliseen verkostoosi. Fyysisen etäisyyden pitäminen ei saa tarkoittaa henkisen yhteyden katkeamista. Päinvastoin, näinä aikoina on erityisen tärkeää tarjota apuaan myös muille, mikäli se vaan on sinulle mahdollista. Tästä kriisistä toipuminen vie aikaa, ja avun tarve monissa kodeissa tulee olemaan vielä pitkään suuri. Ole siis aktiivinen ja varmista, että läheisesi ja naapurisi tietävät voivansa kääntyä sinun puoleesi. Myös sinulla on lupa pyytää apua. Aivan kuten lentokoneessa, mahdollisen vaaratilanteen uhatessa, on ensin huolehdittava happimaski omille kasvoille ja vasta sitten autettava ympärillä olevia.